Hän on jo voittaja näin. Kyllä. Tässä on tosi tiukka taisto Kadin ja Saulin välillä, ja koska minuutti on enää äänestysaikaa jäljellä ja sitten se on poikki, niin miten nyt käy? Nyt on viimeinen minuutti. Miten sä voit vedota Kadin faneihin? Miten mä voin? En mä tiedä. Kati käyttää puolet rahoista kummilapsiin. Oliks toi lupaus? Kun hän ihan tosissa käyttääkin. 50 sekuntia on aikaa. Asmo, viimeiset vetoomukset nyt on käsillä. Voin kertoa, hyvältä näyttää. Voin kertoa, että hyvältä näyttää. Noora, kuka tänään tulee voittajana ulos? Kyllä se on Sauli. Jos ei Niko ole sun suosikki, niin kuka sitten? Sauli. Edelleen. Mä en tiedä enää, mitä mä tässä voin sanoa, koska mä oon oikeasti niin jännittynyt, että tämä menee ihan älyttömäksi. Ruvetaanko kohta laskemaan yhdessä, koska äänestysaika on jäljellä 20 sekuntia. Niin sovitaanko niin, että kaikki täällä yhdessä ruvetaan huutaa siinä kympin kohdalla? Joo! Joo, ruvetaan. Odotetaan, nyt jännitetään. Nyt viimeiset äänet, nimittäin se lähtee 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pitää puhua, mutta äänestysaika on päättynyt. Älä äänestä enää, sillä nyt mitä me muuta voidaan enää tehdä, kun ottaa yhteys taloon. Otetaan yhteys taloon. Hyvää iltaa asukkaat täällä vappuolette suorassa lähetyksessä. Apua. Pisteitä puhutaan enää. Äänestysaika on nyt päättynyt. Ja kaikki äänet on laskettu. Ihan varmasti. Ihan varmasti. Hyvä, ettei se olisi taas vähän vielä. Big Brother 2007 finaalissa neljänneksi eniten ääniä on saanut. Ai niin, Väylö. Riitta. Jee! Herra Jumala. Tiedätkö mitä? No, nyt mä voin sanoa. Mä luulin, että se on ihan... Osa. Ei ole. Hän on. Älä. Mulla ei tuu! Musta on tullut niinku tunteeton nyt. Nyt katsotaan. Mun jöveri jännittynyt. Kokla. Kokeile kaulaa. Mulla ei tuu. Kokeile. Joo. Hirveen. Kokeile, mulla ei ole ollenkaan. Siis ihan normaali. Eiks niin? Ihan normaali. Mulla on ihan niin normaali, kun ollaan voi. Mulla on. Niin, Elina, nyt kävi näin. Riitta ja neljänneksi. Joo. Harmittaako kuinka paljon? Ei ole yhtään. Mitä sä luulet, että kuinka paljon riittää harmittaa? Harmittaako riittää yhtään? Ei yhtään. Eikä harmita yhtään se, että 50 000 euroa meni sinne suun? Vähän tietysti, mutta kyllä se on voittaja, kun se on päässyt finaaliin ja näin pitkälle. Kiitoksia, Elina. Otetaanko yhteys jo taloon? Otetaan yhteys suoraan taloon, nimittäin kerrotaan, kuka on kolmas. Hyvää iltaa, asukkaat. Ilta. Kolmanneksi eniten ääniä Big Brotherin finaaliäänestyksessä on saanut. Winner takes it all. Mennäänkö Kali vielä? Minkä ihmeessä? Ajetaanpa klinikkaa. Joo, pikka. Apua. Tän taas. Ihan helvetin. Siis ei hirveesti. Siis nyt alkoi jännittää, joo. Ei, nyt, eikö nyt alkoi? Mitä sua näyttää? Mä oon jotain näyttää. Noora, nyt kävi näin. Mitä sä luulet, että Nikon päässä pyörii? Onko Niko hirveän pettynyt? No ei oo. Se on kuitenkin voittanut jo itsensä, koska pääsi finaaliin ja muutenkin ihan mahtava kokemus varmasti. Onko sua mikään arveluttanut tuolla Nikon käytöksessä tuolla talossa? No ei. Eli mikään ei ole ihmetyttänyt? Niko on ollut ihan samanlainen kuin... Ei edes se, että fussailee Saulin kanssa. Ei edes se. Ootko sä paljon vastannut näihin kysymyksiin?
No aika paljon ihmiset on tullut kyllä jotain sanoa siitä, mutta Niko on ihan täällä ulkopuolellakin taloa ihan samanlainen. Kiitoksia Noora oikein kovasti. Nyt tilanne on se, että täällä on kaksi enää jäljellä. Ester, joo. Nyt on 50% mahdollisuus siihen, että Kadi kuittaa itselleen 50 000 €. Miten luulet, että tässä käy? No en usko, että hän on kirinnyt enää Saulia kiinni, valitettavasti. Kaikkihan on mahdollista. Niin on. Siis sä puhut, että Kadi on puhunut, että hän sijoittaa puolet johonkin kummirahastoihin. Onko tämä ihan totta? Ei, kun ei ole puhunut niin kuin mulle suoraan, mutta hän muutenkin maksaa joka kuukausi tililtä. Joo. Mitä sä luulet, että olisiko noin voinut tehdä semmoista pientä sopimusta, Sauli ja Kadi, että ne jakaa noin voittorahat? No tää olisi ihan mahtavaa. Mä ajattelin, jos saisi 5 000 tästä Saulista. No sitten ei muuta kuin kirjoitte menemään, jos Sauli voittaa, mutta kaikki on vielä tässä kohtaa. Tai ei ole enää mahdollista, mutta nyt vaan jännitetään. Osmo, siinä Ester veikkaili, että nyt ei Kadi voittoa vie. Minkä viesti lähetät tuonne toiselle puolelle pöytään? On samaa mieltä. Mitä sä luulet, että Sauli, kun kävelee noista ovista ulos, joko ykkösenä tai kakkosena, niin mikä hänen fiilis on? No, itku pitkästä ilosta. Onko Sauli käyttäytynyt täysin mallikkaasti? No, pieniä ylilyöntejä, mutta yllättävän hyvin, kun Sauli on. Että odotin pahempaa. Näin siis, Osmo ja Esteri, nyt otetaan yhteys taloon ja kerrotaan tulos. Hyvää iltaa, asukkaat. Iltaa. Olette edelleen suorassa lähetyksessä täällä, Vappu. Hei. No moi. Se käveli jostain. Ai, sanon puhuu. Tämän vuoden Big Brother-voittajan nimi on selvillä. Ei saa. Mitä kattaa? Hän on... Eli voittaja on. Mä vien nyt tää paljon. Nyt hakkaa vielä mitään. Muista isä kämmätä. Sauli! Valitettavasti jäät yksin tänne nyt sit. Mistä se olisi? En mä tiedä. Mistä se on ollut? Niin. En nyt oikein voi sanoa mitään. No ei tarvikaan. Oi, se voitti koko videon.